Guess who's back? I'm back. Ai, en tarvitse vaan toimilla kukkas. Taanko sulla se kukkas? Onneksi alkaa pääsit takaisin. Nyt, hetkenä. Se Enderman taas mennä Endi. No joo, Endi kuin Netheri. Mä en tee tästä kovin syvää nyt tästä kellarista. Elikkä pitäisikö tää tehdä portailla vai ettei tarvi vesi hissiä tähän välttämättä? Tehdään portailla vaan. FPS droppaa, kun me menen tänne kana-aitaukseen. Joo, et on. Me ei olekaan käynyt sen, katsotaan. Se näytti vaan kaukaa niin oudolta. Haluut sä nähdä tänne ennen kuin me hyppään tonne sekaan? Ota sitä sekaan alas. Ootakaa, mä haluan tuolla katsoa teurustusta. Kammeista sadistisin. Miekka kannattaa olla, se on aika inefficient. Kato ne kaikki henkilöt jollain kirveillä. Joo, mulla on 3 miekkaa mukana. Hyvä. 3 miekkaa, liioittelit sen vähän. Tässä on käynyt kuolemia. Kiltavaa! Ei se papaa tytyä. Pitää vähän oottaa yhden lyönnin välissä, kun... Pikku. Koli. Mikä paljon sun leveliä siitä, mitä helvettiä? Keli. Mitä? Paljon sä saat leveliä? Mulla oli 8, nyt mulla on 15. Tuossa on hyvä kuulosta tää. Keli. Keli. Oli siellä kananmunia. Ja kanoa. Ja. Heitä ne kaikki kananmunat sinne takaisin. Varmaan se ampuu muuten sua kananmunalla koko ajan päähän. No ja. Kannat suojaa. Mitä ne kananmunat pelee? Ah, niitä kanoja vastaan, se on vieläkin niitä pentuja. Meillä pääsi taas yksi karkuun. Se on kertoo legendaa sen kanojen ystäville. Mistä se mukaan? Mä tiedän, se, kun sä löit, niin se niinku varppas läpi tosta aidasta. Se ei kuin. Ai sä tapoit sen. Mä murhasin sen kylmänverisesti. No one left alive. Ja sukivuute. No. Kiinnostaisiko sinua tulla filkasemaan mikä strongholdin paikkaa, mitä me kävin? Se on vähän pirun vaarallinen matka. Ja jossain vaiheessa joo. Mä ajattelin tehdä tämän dummia, niin ensin ja käydä tekee Grand Theft Villagen. Niin siis. Ja niitten tosiaan ei ole pakko olla vakaisia, mulla ei ole muita portaita. Niin, tehdään tästä vaan tonne alas. Joo, tää käy mulle ihan hyvin. Vältyn yhden hissin tekemiseltä. Kuule, kyllä sä teet sen hissin vielä. Mä en tee mitään hissiä. Se on se meidän hissi-espertti. Espresso-pertti. Haluatko töppiä tulla vilkaseen Mikä? Strongholdiin? Nyeh. Annetaan suviin tehdä. Mitä annat sitten mulle työrauha? Tästä ja tämän. Se on, me tarviin kuormajuhdan, että meidän täytyy kuskata tavaraa sieltä tänne. Täällä on kauppias. Ai. Nytkö se tuli? Jep. Aika kauan sillä kesti tällä kertaa. Joku on laittanut nappuloita tänne. Joo, itse asiassa piti kysyä, onko siihen. Missä on kauppias? Onko tää sun hyvä korkeus? Mä mietin vähän sitä, että mä en halua sitä, että tätä portaikkoa yhtä pidemmälle enää, muuten se menee likatot seinään. No siis sanotaanko, että huonekorkeus 3 blokkia. Siis se on hyvä korkeus. Tää on 3 blokkia, tää huonekorkeus. Täällä on pillakeri tossa suoraan. Tää ei oo merchanti. Se tarjoaa huonemaa. Aha, sit tuli mulle taas toi. No mun ei passaa mennä pillakakeen. Ai perkele, se selkää tuli ampusi. Ei! Joo, se olikin pillakeen. Merchantti. Päästi samalla sitä ääntä, mutta se oli vaan viha. Mä en tunnista vihasta. Semmosta neutonista. Vai hetkinen. Pitäisikö mä käydä nukkumassa vielä nyt, kun pimeänä, niin saadaan ne lentoliskot hetkeksi pois. Pitäis. Suki myös. Ah, ai niin joo. Oh, Töppi, nukku. Mun lukee tuon alkuun, Tsunenka. Tsunenka on burned to death. Rippistä. No, viitta pros, lähetäs. Mun torhvelit. Mihin vittu mihin sen laittaa? Meillä on ongelma. Onko? Toki! Jää. Oot sä vielä ylhäällä? Oon, miten niin? Tos kai vaan tää yks blokki nyt vittu. Aakata jo. Mitäs siellä on? Ei töhö!
vittu, mä en näe mitään! Mulla ei ämpäri, ei vois mulla olla. It's fixed now. Oliko se puttoni mahdollisesti siinä? Et voi syyttää mua. Ei. Siis pitää helvettiä. FSU3 lapio on ihan uskomaton. Niin on. Niin on. Myös kun tänne on aina kultaista. Varo Ender Mani, mikä on tässä näin. Sisäpuolella kukkasen kanssa silleen, että terve. Se vei sitten sen. Joo, on täällä. Mä kyllä haluan korjata tämän lapin, miten tää korjataan. Ja kyllä se tarvit jotain kultaista, koska tuo tää... Wow. Sehän... Jaa, tää ei välttämättä tykkää sinusta, jos ei oo. Saisko tää pysymään paikoilla? Mä mietin, että jos tästä saa kauppiaan silleen, että tän sais vaan lokattu. Se nyt tippuu alas. Onko Anvilille mitä voit korjata lapiota? Tossa on sit laavaa ton blokin takana. Eikä ees oo safety kaiteita. En ehtinyt. Tuli, oli liikaa kastipelkoa tossa matkalla. Tää tulee suoraan tänne. Joo. Täällä on ilmeisesti joku tullut alas. Joo, sitten lopulta. This place is massive, also explored. Tää on also yllättävän niin kuin lähellä pintaa tää koko höskä. Ja mä vihan pampui. Mä muuten käyn tässä varmaan. Täällä on tota mun... Täällä on sun jemma. Jemma näistä asioista, mikä pitäisi saada jotenkin transportattua tonne. Mä tunnen oloni paljon turvallisemmaksi tuossa tässä maanpinnalla kuin tuolla Netherissä. Kyllä. Ehdottomasti. 26 rautaovea, hei mitä vittua. Hei, siellä täällä on 23 lisää tästä toisessa. Vasta tuu ei mulla tarvii niitä. Tässä muuten on kovaa tää kellarinteko, mutta jotain persistä, kun se pitää raivata tää. Niin... Täällä on vissiin aika lailla kaikki nää tärkeät otettukin. Mä mietin, että pitäisikö lähteä maanpintaa myöten soutamaan takaisinpäin. Siellä on pelkkää lätäkköä, niin sieltä pääsee aika nopeasti totta kotiin. Totta. Riippuu kellonajasta. Yö. No, tässä voi majallaan jää hetken. Kauhjaa. Kato tää kaikki kivipuristelta. Vähän voi räjäyttää tää koko paska. 49 iron ove. Iron ore. Ovea. Ovea. Niin 49 iron ove. No joo. Tuli niitä muutama kerättyä. Hetkeri vaan kerää ovia sieltä, helvetti. Mitäs sun päivässä on mennyt? Mä oon just saanut raivattua kohtaan kellarin tästä. Sulta ei kysytty. No oli just sanomassa, että sulta ei kysytty. Elia. Persistä. Pilasit hetken. Mukavasti niin pilasit, en mä enää vastaa mitään. Te ootte ihan persettiästyt. Sen mä tiesin, kerro jotain uutta. Mites sun yös on mennyt? Eikö mä muuten tehdään se Grand Theft Pillager, niin tota... No, mä voin mennä sinne, niin sitten saadaan Pillager-reidi sinne aikaiseksi. Eiku? Sekin vielä. Mites se nyt sit tapahtuu niin kun ylöspäin? Se on tyyliin parikymmentä blokkia meidän alapuolella se Villager. Niistä mä mietin just, että ainoa mitä mä keksin, niin meidän pitää kokeilla sillä viisiin, että pystytäänkö me soutaa ylämäkeen? Jos siinä on vettä. Niin, jos siinä on vettä. Se on ainoa. Kuten vähän vaikeeta. Mitä jos siellä on Soul Sandy, joka työntää ylöspäin? No, sekin on yksi mahdollisuus. Hei, no niin. Se tarvii kaksi vaidia. Meillä pitäisi olla 6 Soul Sandy ainakin. Pitää tehdä hissi ylöspäin. Siihen sillan viereen voisi tehdä hissin ylöspäin. Siitä pääsee vissiin. Ei se riitä. Eiku riittääpä, sehän se tyrmähän on siinä jossain sillan kohtaa. Se menee just ehkä siihen samaan tasoon. Meidän täytyy testata se niinku Soul Sandin veneen nosto niinku silleen. Jep. Meidän pitää kokeilla sillä viisi, että pystytään soutamaan niinku ns. Kaappaamaan vaikka töppi. Semmoinen testikaappaus tietenkin. Jahas.
Mä en enää nuku teidän kanssa. Hei, sä oot testikaappaassa suutut siellä. Abduction. Abduction. Mitä me huudetaan? Abduction. Töppi on objection. Mä kun niinku silleen, mitä tää Steve pystyy tekemään, tää on ihan uskomaton äijä. Silleen niinku... En oo ketään tavannu, joka pystyis siihen, että se syö veden alla. Niin Steve jää kiinnosta, se vaan vetelee vittu chickeni real. Ei mitään ongelmaa. Se alkaa valostua. Sinne vedelle kun pääsee, vesille kun pääsee. Niin... Joo, mä suurin piirtein tiedän, että tästä pääsee aika pitkälle. Aha. Töppi. Missä se suunta? Missä suunta se oli? Tähän suuntaan. Sun viitta tekee jotain jännää. Ai. Se on ihan paikasuunnasta taaksepäin näköjään. Me joudutaan tekemään pieni hyppy välissä tässä näin. Tuolla on muuten leijuva saari, minne mulla oli ajatus mennä, mutta tota... Mun scaffoldingit loppu kesken. No, se on sellainen rakennustyömaa. Meidän rahat on loppunut progress. Tehty konkurssi. Onks toi muuten... Toi on ihan kunnollinen vesimonumentti. On, mut siitä ei tullut lusikkaa. Eikö? Ei. Haluatko testata? Joo, minä voin mennä. Tää me on kyllä niin lähellä, että se osuisi minuukin. On siellä kaloja. Tästä tulee lusikka. Ah, minä en saanut lusikka. Ei vittu, nyt kun mulla on lusikka pyllyssä, niin me saattaa tämän venettäkään ylös. Mätki. Mun täytyy kiertää niin ehkä on. Vähän hivenen kauempaa tuota villakea. Ai niinku sulla. Joo. Miksi sinusta tulee kupli? Ai niinku sulla on se efekti. Mulla on lusikka pyllyssä. Tuo torni kyllä vaatii katon päälle. Että... Ai niin se kattokin pitäis vittu tehdä. Tuli vaan mieleen, nyt kun se on tuollainen töttörö ja sitten meillä on puuta se yläosa, niin mitähän sitten se salama sitten, jos se iskee sen? Miten me mahdotetaan ukkosen johdattimen? En mä tiedä, miten se toimii. Mutta pitäisiköhän se tehdä sillä viisi, että testataan se ensin jossain muualla kuin meidän katolla? Ei, kun just sinne. Kuinka hyvin kun pari johtaa sähkö? Aika ei se. Ei se johda yhtään. Ei se ihan höpö puheita tuu. Niin on, ihan paskasti. höpö. Kaikki ruujunkkonet tietää, pitää käyttää kupareita. Ei kultaa. Ei vittu, tää täytyy vaan joskus järjestellä. Sinne tarvii ne kyltit olla. Miks täällä on joka paikassa painonappeja? Mä käytin niitä koristuksena hetki, mutta sitten on ihan perseestä. Sitten mä en löytänyt laavaa. Vaaratkin itse edes semmosille hyvää paikkoja tehdä tässä ehkä koristukselta. En kyllä ymmärrä vieläkään, miksi meillä on näin kuparipalikat tässä näin niinku keskellä kaikkea. Se oli vissiin testi. Joo, ne voi ottaa pois jos haluaa. Meidän portaitten alle kasvaa siihen. Niin... Mä oon vähän huolissani tästä homeongelmasta kyllä. Joo, tää on vähän homehtunut jo. Älä kaipa siitä alles. Ja just mietin, että miksi siinä on ne reijät. Sen merkkaa siitä, että sit pääsee sinne välikerrokseen. Niin, sitten, se olisi. Joku joskus tekisi. Joo, käy. Se on vaan helpompi sitä rakentaa sieltä alhaalta ylöspäin. Tähän nyt siistiä. Tökkimässä. En minä töki. Tykkään tosta yläosasta, mutta en alaosasta. No, tehdään sitten tällainen. Saan tähän tällaisenkin. Ei kun tää on mun mielestä hyvä. Tää on hyvä. Ei. Räkä! Kumpi on paremmin, se on ennen kuin tää puoli? Vai toi toinen puoli? En tosiaan oikein päättää tosta. Tää puoli. Täällä on jonkin verran vissiin noita skeletoneja kalisemassa. Mä en tiedä mistä se tulee se ääni. Ai se on ihan temaattista. Käydään katsomassa. Jos tuntuu, että meillä onko toi ravinne tässä vielä. Ui saa. Ei vittu! Mitähän tää on? Täällä on sen verran pimeätä täällä. Mä tolpan varjossa, että... Täällä on toinen! Muista yhtään mihin chestiin sä teit. Miks? Tuossa on muuten tollaan reikä. Mikä reikä? Missä on reikä? Tää on toi. What? Se on vähän eväärälaista.
Mitä, mistä reiästä tuu? On sulla tuolla vielä yksi reikä. Tehän se näin. Mitähän ne sellit olis kaikkein parhaat? Tarvitaanko me joku tuplavarmistusovi silleen, että... Eli iät, jos ne karkaa. Niin. Ja miten me saadaan takaisin, jos ne karkaa? Mites tää, eiks ovi tarvi sen seinän siihen väliin? Eli muuten toimii. Niin, tässä voisi olla tämmöset palkit kyllä. Mä en tiedä, että se tarvii sitä seinää. Oho, nonni. Nonni. Au! Au! Tästä on vaan ahas paikka. Taas yksi kana karkas. Minne hittoo se meni? Hetki! Miks me kuolle spiderin täällä? Se on varmaan katolla. Eikö se ollut torche? On. No sit se on varmaan underhang, koska se on varmaan katohan meidän alapuolella tässä. Se etunhangista roikkuu siinä niinku spider. No, tärkein kysymys on, voiko nukkua? Voi nukkua. On vittu skeleton spiderin vittu! Mikä? Tää? Skellu ratsasti spiderilla. Ahaa, niin niin. Niin, se mikä roikkuu täällä vai? Se roikkuu täällä ulkopuolella se. Tulkaas nukkumaan sieltä. Okei. Okay. Kyllä isi. Näin se on pitkä matka. Tsuki. Ei satana! Would you remove it? Okei, okei. Enää luota. Enää. Ei luota enää. Ei minun mielestä. Hello! Ui! Nonni.